Moi! Ja tervetuloa uuden Food Draft Glory-jakson pariin. Siellä on nyt draftissa tarjolla ne Ultimate Teamin synttärikortit, ja totta kai me yritetään saada niitä. Elikkä lähes poikkeuksetta, jos mä saan niiden draftiva valinnaksi, mä valitsen ne, vaikka ehkä kemin puolesta menisikään järkeen. Tietyn poikkeuksen saatan tehdä, mutta niin kuin yleisesti mä haluan testaa niitä uusia kortteja, niin yksinkertaista se on. Jos sä dikkaat food drafteista ja tähän tähän videon tykkäys, tilaa kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä. Ja viime jakso. Siellä kohti Ranska food drafti. Eli jos missasit sen, niin kannattaa mennä tsiikaamaan sekin. Koko food draft soittosta nyt videon kuvauksesta, mutta ei sitten enempää tässä, nimittäin meillä on formationit. Ja valitaan ihan standardi 4-3-3. Ei mun lempi formation tässä pelissä, mutta mennään kuitenkin tänään tällä. Heti kapteeniksko. No kelpaahan tääkin. Del Piero on Prime. Valitsen sen. Messi on totta kai kiva tää 95 kortti. Jos vertaa statsia Del Pieroon, niin kyllähän niinku Messi parempi on. Et niinku reilusti nopeampi, vähän parempi shooting, vähän parempi passing, parempi dribbling ihan selkeästi. Del Piero vielä kahdella fysikaalissa, mutta niinku kyllä Messi kovempi lappu on. Tosin Del Piero on toi weak footi, ei tullut muutenkin. Yleensä kun on ikonen valita, mä kyllä pyrin valitsemaan ne. Joten Del Piero, tervetuloa meidän draftiin. On kuitenkin Messillä pelannut sen verran paljon ja tuun pelaamaan jatkossakin. Ei tule vielä tänne synttärikorttia, mutta toti Ronaldo. No kyllähän se näistä pitää valita. 99 rolle Del Pieron kaveriksi. Ja kyllä niin toti Messi voisin tänne ottaa, jos ei halua sen antaa mulle, mutta ei. Tulee Sadio Manen 86 korttia. Tästä on semmoinen synttärikortti. Se on CF, joten kannattaisiko me tätä Maneen valita ylipäätänsä. En tiedä, toisaalta ei tässä mitään muutakaan oikeastaan. Kyllä mä tämän Hiro Manen valitsen näistä. Et ei mua niinku Raheem Sterlingin upgrade, Salahi tai Pedroka oikeinkin, tai Iago Aspas varsinkaan, niin Mane on tosta noin valittu. Ensimmäistä CM:ää. Kai me nyt sentään yksi synttärikortti saadaan tähän draftiin, jos ei nimittäin, se on suuri pettymys. Paitsi yleensäkin mä oon huomannut sen, että kun on joku uusi promo ulkona, niin jostain syystä draftiin ei niinku niitä promokortteja tuu niinku silleen ekaa muutaman draftiin oikein hirveesti. Niinku Totyissa sama juttu, Totyja ei tullu oikein niinku mun ekoihin drafteihin käytännössä yhtään, tai jos tulikin tyyli vaan yksi. Nykyään niitä tulee helposti monta draftissa, yleensä ainakin. Ja sitten toi PTG-promossa, mä koitin niitä valita, mutta ei tullut oikein valinnaksi ja näin edespäin. Niin mä toivon, että tänne ei ole sama homma, mutta saattaa olla kuitenkin. Otetaan tänne Ivan Rakitic. Sillä ei tule hirveästi pelattua, niin valitaan se, plus se linkkaa rolleen myöskin. Ja toista keskikenttää, tervetuloa uunista ulos, valitaan Kovacic, Kokkö. Löytyy myöskin Thiago, mutta voitaisiin ottaa toi Kroatti, nimittäin Kovacic ja Rakitic, kiva vihreä linkki ja näin, niin toimii kyllä Kemin puolesta ihan nätisti. Ja kumpika näistä ei kyllä mun draftis kieltämättä usein ollut, mistäs nyt tuulee? Että jos joku Kroatti on mun draftissa, on kyllä Luka Modric, että niinku Kovacic tai Rakitic on kyllä hirveän usein draftissa nähnyt valintana edes. Toti Modric vielä kruunaamaan olisi kova, mutta tässä nyt ollaan aika kaukana Toti Modricista. Otetaan sitten vaikka St. Patrick's Dayn kunniaksi tämä kaveri, irlantilaista voimaa, vaihdetaan noita ja vaihdetaan noita, niin saadaan kemisteriä mukavasti +9. Se LBB olisi myöskin mielenkiintoinen, mutta ekaan 7 CR7 valintaan ei ole kyllä tullut oikein mitään sellaista. Siis hyviä pelaajia, varsinkin Ronaldo ja Del Piero, mutta niinku ei ihan niitä, mitä mä lähdin hakemaan tässä draftissa oikeastaan. Täältä LB kostaa, kostat sitten niille, jos en mä saa mitään niitä, mitä mä haluan niitä pelaajia. Toty Bonucci, te tiedätte miten mä toimin Totyjen kanssa. En mä niihin oikein niinku, en mä vaan sano niille ei, yleisesti ainakaan. Et kyllä mä tän tästä valitsen, vaikkei millään tavalla vielä linkkaakaan tiimi, mut pistetään se linkkaamaan. Tai ainakin vaihtopenkälle, tai jotain tolle pitää keksiä kyllä. Hei, come on, ei. Mä haluun niitä synttärikortteja, mä haluun testata uusia erikoisia kortteja, millä on oudot niinku pelipaikat, tai joillain on ihan puhtaasti niinku silleen mielenkiintoista, joillain on vähän niinku vaan puhtaasti oudot, mut no, mä haluan niitä kuitenkin testata yksinkertaisesti. Valitaan tänne, itse asiassa Hyvedes ehkä, saadaan vähän Bonucciinkin linkki, jos me Bonucci on avauksessa pitää, niin Hyvedes voisi olla ihan fiksu. Elikkä Hyvedesin PTG-korttia, tosin statsien puolesta ihan normi Bonucci kyseessä, ja RP:ksi me saadaan, no Coleman linkkaisi vihreällä tohon kaveriin, mutta mä en usko, että se on avauksessa siltikään. Niin musta tuntuu, että fiksumpi on vaan ottaa suoraan niinku ehkä joko Cancelo tai sitten Once to Watch Walker. Kyllä se Walkerin se valinta päätyy. Tähän toi Man of the Match Donnarumma. Se olisi kova tai Buffon. No Donnarumma tulee joo, ei näy Man of the Match -korttia, mutta tääkin käy niinku Kemin puolesta oikein mahtavasti, että boostaa sitä 13. Että ei tässä niinku mitään muutakaan parempaa on, niin Donna, tervetuloa.
Nyt on 88 Rating, 94 Chemistry, 3 liigan hybridi Valioliigaa, Serie A:ta ja Laliigaa. Ja teknisesti ottaen ikonitkin on yksi liiga, mutta kuitenkin. Ihan okolta näyttää tiimin puolesta, mutta ei vielä sitä mitä mä niin lähden hakemaan takaa tässä kuitenkaan. Joku Chiellini toppariksi olisi kiva, saisi Fulkemin, olisi muutenkin parempi. Että palautettaisiin legendaarinen kaksikko Chiellini Bonucci, se olisi kova juttu. Nyt kuitenkin reserveihin seuraavaksi me saataisiin Willian ja Pjanicia. Pjanicilla voisi tulla jopa käyttöön, se tossa keskellä. No Pjanic menisi niinku Rakititsin tilalle. Mitäs Kemi sanoo? Ainakin se boostaa Hyvedesiä. Joo, taitaisi olla ihan fiksu jopa vaihto. Ja kyllä mä sanoisin, että tämä Inform Pjanic kuitenkin niinku pelaajana on Fifas parempi kuin toi Rakitic. Että. Tää ei ole kyllä mikään huono lappu. Verrataan statsia ja Kemiä. Eli Kemi nousee kahdella, plus Rakiticilla on selkeästi parempi shooting, plus 12, mutta muuten Pjanic vie ja helposti. Että kyllä tää on vaan kaikin puolin niinku fiksu vaihtoehto. Mielellään pelottaisin täällä Rakiticia, mutta se on taas -3 Kemiä. Mutta jos taas tyyliin LBX Alba, niin sittenhän se toimisi erittäin hyvin. Katsotaan, ja Albastakin on muuten LV-korttia nytte. Nimenomaan LV, en sanonut siis väärin, vaan tarkoitin nimenomaan LVtä. Tai me saatais nytkin Rakitic, me saatais niinku Rakitic ja Kutin jo, mut se kaksikkona versus Kovac ja Toty Rolle, ei siinä vaan oo niin tää on Liverpool, sori hei, mä en aina huomaa Liverpool Kutin, en mä enää tottunut Liverpool Kutin jo, niin mä välillä aina ignoraan sen logon tossa, sori. Mut joo, meidän valinta kuitenkin päätyy Fernandinho, se on muuten erittäin hyvä Kemin puolesta, linkkaa Walkeriin, tuo meille full chemistryn. Sääliet vaan tää 82, tästä on niinku upgradeia ja informia, peräti plus 3 upgrade, mutta siis joo, full chemistry, 3 liigan hybridi, näyttää aika hyvältä mun mielestä. Et tiiminä tosi kova, mut vielä kaivataan sitä spesiaalimausteesta, tänne tulisi Ilkay Gündoğan, mikä menisi Fernandinhon tilalle, mutta mä en tiedä, onko se parempi. Ja Kyndosta on PTG-kortti, on Man of the Matchia. Mä en tiedä, pitäisikö niitä jopa odottaa siinä mielessä. Otanko mä tän jotain muuta? Tyyli Hazardia. Hazardihommia. Niinku, en mä tiedä, onko tää normi Kyndokan oikeesti parempi kuin Fernandinho. Fernandinho on kivasti staminaa, Kyndolla high medium, stamina 71. Ei tää on niinku mikään mun lempikortti. Joo, mä valitsin Hazardin tänne näin. Joo. Ehkä joku pitää outon tuota valintaa, mutta mä kyllä perustelin sen kohtuu selkeästi mielestäni. Tänne tulee Kapaa, Canceloa, Eliseota. Valitaan Kapa, legendarinen RP. On se tullut pelattua tänä aika paljon. Se on kyllä solidi toi pace, skillit ja physical kombinaatio. Inform Higuainia. Okei. No joo, en mä kyllä Del Piero sen takia ota pois tuolta. Sitten on Neymarin 95, se klassikko. Tulee usein draftiin, mutta valitaan se jälleen kerran tästä näin. Hei, come on EA. Vielä vaihtopenkki valitsemat, vielä 7 valintaa, ja yhden yhtäkään synttärikorttia ei ole näkynyt. Kyllä mä vähän pettynyt on, jos ei tule. Tähän se LBB, miettikää kuinka hyvin se menisi tähän kaikkeen. Linkkaisi Kovacicin, ja se muutenkin LBB, kyllä se houkuttaisi. No, täältä me valitaan nyt joka tapauksessa Inform Asenhovaa ratinginsä puolesta. Tää vaatii sen spessumausteen. 2 vaihtopuolustajaa, jompankumpaan Bale, olisi todella mahtavaa. Otetaan tänne nuori kaveri Christensen. Ei mitään erikoista perustelua, mutta vaan koska korkein rating ja näin, Chelsea-mies, vaikka Chelsea-fani olekaan, mutta kiva kuitenkin Chelsea, että tiputte Barsalle. Se oli ihan hyvä matsi Camp Noulla. Ehkä 3-0 on vähän silleen niin kuin, siis silleen Chelsea ei niin kuin ollut mun mielestä niin selkeästi huonompi. Et Thibaut Courtoilta oli huono peli ja Messi oli Messi. Messi oli yksinkertaisesti Messi. Ja enää on niinku turha kenenkään puhua, että Messi ei ole Chelsea vastaan osunut. Nyt 2 pelin 3 maalia, ihan fantastista. Ja Ousmane Dembele myöskin kovan paikan tulee, loistavaa peliä. Loistava viimeistely myöskin ja niinku hyvä settiä, todellakin. Valitaan tänne Klein. Come on, ei enää 4 valintaa. Tähän mennessä 0 synttärikorttia. Tännekin tulee Mahrez ja Marlosia ja näin. Onko Mahrez, eikö sit ollut se CF-kortti? Jos oli, niin kyllä nyt vähän harmittaa. Otetaan tänne Marlos. Marlos skill. Tää on muuten aika kova kortti. Pace, dribbling, shooting, passing ja skillit. Wow. Oispa tää vielä prassi. Ois vaan niin paljon käyttökelpoisempi. Ja muuten linkkais nytkin. Se muuten menis nyt, jos tais prassi, niin tää niinku menis tonne oikeeseen laitaan. Itse asiassa, heitetäänkö Neymar oikeeseen laitaan suoraan? Tää nyt vähentää, vie sen full chemistryn pois. Se on niinku lähinnä ulkonäköseikka, mutta onhan niinku Neymar, onhan se nyt, siis tää hyökkäys Toty Rolle, Del Piero, Neymar,
Miten tolle voi sanoa ei? Niin kuin Prime Del Piero Totirolle ja Neymarin 95. Onko se paras Neymarin kortti tällä hetkellä? Taitaa olla kokkö. Täällä on vissi nykyisessä Team of Twigs on Frank Ribery. Valitaan se nyt tosta noin. Tässäkin tulee kyllä Syrleen valinnaksi, josta olisi se striker-kortti tarjolla, mutta sitä ei näy. Ja toisteksi viimeinen valinta. Nähdäänkö me sitä uutta designia? Ei ainakaan tästäkään vielä. Nyt on Parsakutin jo kyseessä. Vieläpä upgradeattu sellainen 87-versio. On Pedro, on Salahia, otetaan Coutinho ja vielä viimeisen kerran, eli viimeinen valinta lähtee tästä. Me jäätiin täysin ilman niitä synttärikortteja. Tää on vähän pettymys, miten drafti näitä jakelee, niinku tuntuu, että promon aika niinku ekassa draftissa, jos teet heti kun se promo on ulkona, ei vaan voi saada niitä, niinku. Mä lähdin niitä tavoittelemaan, meillä on loistava drafti, mutta tässä ei ole mitään uutta. Meillä on loistava drafti, mutta niinku. Missä on ne uudet kortit? LB Bale. Se olisi mennyt aivan liian hyvin. Se olisi ollut aivan täydellinen tähän draftiin. Mutta ei. Niin, ei. No. Eipä siinä sitten. Viimeinen valinta ja Ismaili. Sitten vielä penkkikunto. Otetaan Hazardia tuonne noin Kleinin tilalle. Vähän Rakiticia. Oikeastaan, joo. Otetaan tuonne Ismailin tilalle. Mane saa pysyä tuolla. En mä sitä kuitenkaan käytä. Vaihtopenkki ei ole mikään ihan älytön, mutta varsin hyvä kuitenkin. Ja muutenkin, niin en mä tarvitse mitään älyttömiä vaihtohyökkääjiä. Niin kuin kattokaa mun avaushyökkäystä, en ota teitä pahemmin mieli ottaa muutenkaan vaihtoon. Mikä on Del Pieron stamina? Se on 82. Neymarin stamina on, en mä saa tästä vaihdettua. Neymarin stamina on kuitenkin 88, ja roolella on, onko siinä 99? 99 joo, kyllä, eli joo. Del Piero on ehkä tunnottaa sitten vaihtoon jossain vaiheessa. Saa nyt nähdä, saa nyt nähdä. Tästä kuitenkin manageria vielä. Päästäänkö Fulhamiin myöskin Neymarin kanssa? Tää ainakin 98. No nyt on lähellä. Mut silti, vaikkei Fulhamiin ihan päästäkään. Ei tuosta 89 full draftia, vaan 88. Niin silti mä kyllä pidän Neymarin tuolla. Enkä laita sitä Sadio Manea takaisin. Et kyllä tuo Neymar vaan on niin paljon parempi mun mielestä. Ja itse asiassa mä otan sittenkin Manen takaisin silti penkillä, otan Coutinhon pois, kun en mä Coutinho kuitenkaan käyttäisi vaihtopelaajana. Että Mane on kuitenkin nopea, varsin fyysinen, hyvä driplaamaan niin kuin vaihtolaiturina. Saatan käyttää, saatan olla käyttämättä. Mutta tästä nyt kuitenkin, tästä on meidän manageri valittu, ja 188 on siis squad rating, kyllä. Olisimme voisin tarjota 189-näkin, mutta mitäpä tuosta, kun ei se kuitenkaan mikään mun ennätys eikä lähelläkään. 191 on siis mun, ei tolle pitänyt vaihtaa, vaan siis Mane tänne. Ja Coutinho pois, kyllä. Sitten instructionit vielä nopeasti. Eli laitapakit stay back, CM:t, pidetään oletus tai niin kuin balanced attack. Ja laiturit stay forward, cut inside, get in behind. Ja Del Piero, get in behind ja press backline. Näillä mennään tavoitteena on voitto, että niin kuin tämmönen kunnon metadrafti tavallaan voisi kaiketi sanoa. Sääli, ettei tullut niitä, mitä mä lähdin hakemaan, mutta silti kovan näköinen drafti. Lähdetään seuraavaksi sitten tsiikaamaan, että miten niissä peleissä oikein käy. Ja päivän eka vastustajahan tuli siis tässä 4-3-1-2. La Ligaa löytyi Toti Modricia, William, Jose, Benzema, Inform, Griezmannia, Turania, Coutinho, Toti Marceloa. Ja sit siellä oli vähän random toi oikea toppari. Mun on pakko kysyä, miksi? Joo, et sanansa mitään linkkaavaa, mut miksi just toi? Sä saat aina paremman topparin tohon, en tiedä. En yksinkertaisesti tiedä, mutta mä tiedän sen, että me mentiin johtoon, Bonucci iskee kulmasta, ja sen jälkeen sitten tässä tulee 2-0, Del Piero driplaa kaunista, tuo Del Piero pallohallinta on vaan niinku kaunista katseltavaa, ja vaikka me saatukaan yhtään niitä uusia kortteja, niin tosi estati kuitenkin kuin Del Pieron Prime nimittäin, silloin on kiva pelata aina, on sen Prime Icon SPCn tekemistä myöskin harkinnut, mutta en tiedä teenkö, koska edelleenkin coinsit riittää vaan tiettyihin juttuihin, ei niinku kaikkea mitä haluaisi voi saada yksinkertaisesti. Että mä haluaisin niinku varmaan 75% näistä ikoneista niinku oikeesti kovin, ja se 25% niinku, että silleen niinku voisin ottaa, mutta ei mitään tarvetta silleen niinku erityistä. Mut kuitenkin otettiin Rage Quit voitto ekasta pelistä talteen 3-1 tilanteessa, että aika nopeasti toi luovutti. Ja tokalla vastustalla oli Once to Watch Aubaa, Toty Messiä, kunnon kaksikko, oli Hazardia, Toty Kevinia, Silvaa, Dembelee, Semedo, Umtitia, Sakho, Rousia ja David De Gea. Ihan kivan näköinen 188-reitted food drafti, sama reittin kuin meilläkin, ei kun nimellä 187. Hetkone. Eikö meillä ollut 89 rating aiemmin ja 99 chemistry? Nyt kun mä katson tästä mun näytöt, niin meillä on 88 rating ja 99 chemistry. Eikö meillä ollut mukaan 89 ratingia?
Oliko se mukaan 8? No ihan se ja sama sinänsä. Mutta siis 187 oli meidän food drafti ilmeisesti. Vaan muistat, vai oliko se Coutinho? Joo, tästä saa 188, niin 89-ratingin. Meillä oli vaan se, että mä olin niinku laittanut ton Christensenin penkille ja niin otin Coutinho reserveihin. Mä vaihdan nyt takaisin tässä ja nyt se on 188. Eli 89-rating, 99-kemi. No, se siitä kuitenkin. Takaisin gameplayhin. Elikkä niin johdettiin tässä vaiheessa 2-1. Ja sieltä sitten Ronaldo pääsee iskemään aika helppo. Tai en tiedä, onko toi niin helppo paikka, tyhjä maali, mutta ei mikään helpoin asento tai helpoin niin kuin kulma tai mitä tästä. Mutta kuitenkin, onnistuu siinä 3-1. Ja sitten toi kaventaa jälleen kerran, tulee maalin päähän. Kaunis chippi David Silvalla. Tuli vähän hätiköiden mun veskalla Donnarummalla vastaan ja toi siitä sitten rankaistaan. Ja tässä mä en tiedä, mitä Donnarumma tekee. Miten toi, mä en ole aivan sitä varo, ottiko toi kimmokkeen, jos ei ottanut. Miten ihmeessä toi meni maaliin? Miten Donnarumma edes yritti? Toi veto ei ollut mitenkään älyttömän hyvä. Et jos mä olisin ton maalin takia hävinnyt, tai sit olisi tullut tasoihin ja voittanut, mä olisin ollut vähän suolainen. Mutta luojan kiitos, Neymar tekee 4-3 maalin, ja sen jälkeen mä tein jo 5-3 maalin. Elikkä Luka Modric on asialla tässä, ja Rakitic, mikä ihme Modric? No, maa oli oikein, ja liikakin oli oikein, mutta Rakitic ei Modric. Ja sitten jo 6-3 Ronaldo iskee, sieltä tulee paussipyyntö, ja se on heipä hei, kyllä. Eli 6-3 voitto, toinen rage quitti toisesta matsista. Kyllähän nämä rage quitit niinku kelpaa aina, että niinku säästetään vähän aikaa. Tässä on välierävastustajana tiimi 4-1-4-1, Totti Marcelo, Neymaria, Aguero, Dele Alli, Mane, Isco, Paulinho, Varane, Rousia, Cesar, hyvällä kemillä, aivan mahtavaa, niinku selkeä heikko kohta tosta tiimistä. Mutta toi menee silti johtoon, tuolla on toi Footmus-kitti. Ehkä toi on vähän myöhässä ton kanssa, siis ei mitään pahaa peluta, toki jos haluat, mutta niinku maaliskuussa Footmaskitti, vähän silleen, niinku, miksi? Ei nyt on joulu, ei monen joulun on niinku 9 kuukautta. Mut no, siis edelleenkin, jos oot joulumielinen tyyppi tai haluat vaan peluttaa muuta vaan, niin toki, tee, jos toi on semmoista hieno kitti, niin ihan sama, mutta siis vähän vaan silleen, niinku, erikoista. Mutta kuitenkin, sai vielä 3-1 pistettyä tyhjiin Fernandinhoilla, koska klassikko. Niinku ihan lopussa toi oli niinku yhden maalin päässä meikäläisestä ja sitten Veska tuli kulmaan. Mä pääsin vastahyökkään siitä ja siitä sitten 3-1. Edetäänkin Foodraft-finaali ja finaalivastusta tulee tässä. Parilla Totilla höystettynä Modricia ja Messiä. On Inform Aguero, Coutinho, David Silva, Erikseniä, Daily Blindin LB. Toi on by the way pelin paras LB. Sarkasmia vai ei? Päätelkää itse. Raul Albiolia, De Gea, Ramosia ja Semedo. 190. Kova squad rating. Ja tässä pelissä ei kyllä liikaa maaleja tuu, mutta ei se mua haittaa, koska Del Piero vie meikäläisen johtoon, sitten se tuuletellaan koko joukkojen voimin sitä maalia, ja sen jälkeen sitten seuraavaksi palataankin ihan matsin loppupuolella, eli tässä ne 90 minuuttia on jo kellossa, iskenkö vielä toista maalia, sen jätän tässä. Eli sitä Neymar hyökkää, toi tulee Veskalansa vastaan, mä keskitän Pjanicilla. Vähän tänne ratkaisu, olisi voinut ottaa haltuun ja niinku keskittyä, mutta no, kyllä tiedätte, kun sä näet sen tyhjän maan siellä, niin semmonen pieni hätiköinti tuli mulla tossa. Kuitenkin peli siis päättyy 1-0, eli vähämaallinen peli, jonka mä voitan. Eli voitettiin koko roska, koko Foodrafti, eli mulla oli kova jengi. Ei niin, tai itse asiassa ei tää ollut mitenkään niinku tylsä jengi niinku silleen, että kuitenkin niinku 4 liigan hybridi. Niinku Valioliigaa, Ranskan liigaa, La liigaa ja Serie A:ta. Mun mielestä ihan jees suoritus. Ainoa sääli juttu oli, niinku, että me ei saatu yhtään niitä uusia kortteja testiin. Mut hei, ehkä ensi draftissa. Mut tohon tulokseen mä oon erittäin tyytyväinen. Et seuraavaksi sitten lähdetään vaan ne palkintopaketit tottakai vielä. Eli joo, sellainen Foodraft sitten tällä kertaa. Pelit meni tosi jees, tiimi oli myöskin hyvä. Ja näin, ja muutenkin niinku, miksi nyt on just mun mielestä niinku, siellä, niinku tärkeää voittaa Foodrafti. Niin siellä on nyt niinku promoja. Jonka takia 84, 83, 82 jopa on niinku tosi hyvissä hinnoissa. Ja jos se mä päkkää yhtään 82 Foodraft voittopalkinnoista, niin sit on jo ihan naurettavaa, joten niinku todennäköisesti jos mä saisin jotain ihan kohtuukunnallisia rating-rätteräjiä, niin se on niinku hyvät voitot tästä draftista, mikä olisi mahtavaa. By the way, 700 voittoa on myöskin nyt täynnä. Me saadaan se huonoin mahdollinen, eli premium codeback ja pari rare codebackia, no tämäpä harmi. Mä olisin halunnut tyyli jotain 50 comebackia, mistä tulee yleensä niin kuin jotain 82, 83, 84 ainakin. Totta kai se 100 comebackia olisi ollut ideaali, mutta se on niin harvinainen, että en mä niin kuin sitä niin realistisesti. Mutta 50 comebackia aika yleinen palkinto, se on niin kuin kiva, mutta ei. Tulee vaan pari recordbackia. No toivotaan, että niissä olisi tänään tuureja. Yleensä on ollut huonoja, mutta kenties just tää on se päivä Ultimate Teamin synttärin kunniaksi, kun meitsi pähkäsi jotain niin kuin spesiaalia. Ja tästä lähtee ensimmäisen ihan perus premium codebacki. Täältä 82 olisi törkeen kova, kun ne nyt myy hyvin. Tässä on uusi animaatio.
Mutta tota noin, niin ei se meinaa mitään. Katotaas mitä täällä on. 82 Englanti, Veska, Joe Hart. Nää, se on tää Heaton. Oisko 80-kö? Joo, kyllä. Eli ei niinku siinä mielessä. Tää on aika uusi kortti, tää Tosunin Everton-kortti. Ei hirveesti arvoa kuitenkaan, jätetään klubiin vaan. Ja tota noin, niin mä sitten discardaan tästä näin. Mä puhuin viime draftissa, jos joku missas sen, että mä en nyt sittenkään, tai niinku enää jaksa laskea niin tarkasti, niin kuin teinkö mä voittoa vai en, koska se oli vähän tylsää se niin kuin hirveä laskeminen tälle, niin kuin musta tuntuu, että enemmistö teistä ei nauttinut siitä, ja mä en itse nauttinut. Avataan vaan nämä palkinnot, ja jos jotain arvokkaampaa, mä sit siikataan niitä arvoja, mutta niin kuin en silleen laske niin kuin silleen coinsiin tarkkaan, kuinka paljon tehtiin voittoa tai tappioa, okei? Okay? Kuitenkin, ensimmäinen rare gold pack, täältä taulut EA, otat mun paineet tavallaan sitten pois tuosta toisesta, please, ei tietenkään, no ei se 82, come on EA, sä pystyt siihen, Espanja, Striker, se on Peres 81, yhdellä jäätiin siitäkin. Jos tossa toisessa ei ole yhtään 82, niin mä oon kyllä pettynyt. Siis niinku, onko liikaa pyydetty yhden 82 päkkääminen draftin voittopalkinnoista? On tää kans merkillistä. Mutta, tästä otetaan massit pois. Manageri, joka tulee tippumaan Liverpoolille. Mitä mietteitä? Kumpi menee jatkoon, City vai Liverpool? Totta kai City ennakkosuosikki. Mä odotan sitä matsia todellakin, että mielenkiintoinen kohtaaminen kyllä. Että Liverpool kai ei ole huono jengi. Ja nehän yllätti, tai no en tiedä oliko se niin edes yllätys, mutta kuitenkin niin pelasi loistavasti Cityä vastaan liigassa. Joten niistä voi tulla kyllä mielenkiintoinen kohtaaminen. Samoin Barça kohtaa Rooma ja näin edespäin. Mä en ole sillä hirveästi vielä noista UCL-puolivälijäräpeleistä puhunut noista arvonnoista tai mitään tällaista, mutta ehkä tää video ei oikein siihen, ainakaan tää niinku draftin loppuosa, mut puhutaan ehkä jossain videossa vähän lisää niistä vielä. Nyt ainakin 82, ei tauluja, käsittämätöntä, nää rare goldbackit on niin roskaa, edes 82, please, Palotelli, Chacha, se on 82, eikö se? Kyllä, Chachan upgrade, no hei, me saatiin ainakin se, ja siistin näköinen tota noin animaatio tossa, ois tullut 282, ois ollut kiva, mutta eikö tää kuitenkin oo yli 2 000 ainakin, ei tää mitenkin se erikoisen hyvä oo. Mut niinku, sentään vähän massia. Mä myyn ton suoraan. Eli laitetaan 0 starteilla. Sinne vaan, cha-cha-cha-cha-cha-cha. Myyntiin kyllä. Myyks Old Trafford, mitä ei stadionit oikein tuppaa. Tuppaa vaan myymään ihan hirveesti. Myyks tää niinku edes 200 coinsia? Näistä on niinku, no listataan, mut ei välttämättä edes myy. Ja Castillo tosta noin listoille. Ja miten sit manager-liigat? Myykö valioliigat yli? Niinku manager-liigat on kans silleen. Musta tuntuu, että jokaisella, joka niitä tarvitsee, niin on niitä kyllä klubissa ihan tarpeeksi niin kuin mullakin. En mä oo ikinä ostanut manager liigaa varmaan niin kuin, aina niitä on klubissa. En mä tiedä, myyks tää 200 konssia. Voin mä yrittää. Jos se myy, niin on se aina parempi kuin niinku discard, tai sitten niinku klubiin homehtumaan, mutta sinne se nyt kuitenkin meni. Elikkä tällainen full draft tällä kertaa, jengi oli ihan hyvä, mutta seuraavassa draftissa pyritään samaa kuin mitä tässäkin draftissa, missä me epäonnistuttiin tällä kertaa. Elikkä mä yritän saada jotain uusia kortteja, se LBB, mä haluan testata kuinka hyvä kautta huono se on. Varmasti aika hyvä kuitenkin, mistä mitä niinku pettymystä odota, ja niinku, mä haluan Striker Roisin jne. Kyllä te tiedätte mitä kaikkea siellä on varmaan, mä tein niistä top 10 videonkin niinku. Mun mielestä 10 mielenkiintoista niitä synttärikorttia. Tsiikatkaa se, jos oot vielä missannut sen. Ja jos sä pidit tästä jaksosta, droppaa ihmeessä tähän videon tykkäys ja tilaa mun kanava tuolta vasemmasta logoista klikkaamalla. Tässä versio koko Foodraft-soittolista sekä pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mun myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit videon kuvauksessa alhaalta. Se ois moro!